katsojat. Me herättiin tänään Ani varhain, otettiin about tunnin ajomatka tänne ihan Balin itärannikolle, josta meidän oppaat vie meidät kiltisti ihan hetken kuluttua Nusa Penidan saarelle, jos me mennään snorklaileen mantareiden kanssa. Tätä me ollaan odotettu ehkä tältä reissulta eniten. Tästä tulee ihan huikea setti. Ajomatka tänne taittu tietenkin taas kaatosateessa, niin kamat on valmiiksi sopivan kosteita, niin eikä tää tästä lähde vaan parane. Mikäs sen parempi tapa taas aloittaa nämä aktiviteetit kun Nimeä paperiin, hyväksyn riskin siitä, että saatan kuolla. Ei se mitään. Kaikessa on riskin. Joku meidän ryhmästä on nyt sen verran myöhässä, että me ollaan tässä 34 minuuttia yliaikaa odoteltu ja hyvä palvelu toi opas heitti meidät tänne ravintolaan, sanoi, että voitte nappaa aamiaiseen niin kun lähdetään. Ja tänne tultiin samalle rannalle, josta kohta lähdetään liikkeelle ja siellä on aikamoinen pilvipeite siellä merellä. Kyllä tässä vaiheessa täytyy nämä auraskalaset ottaa pois, heittää tonne reppuun. Niille ei tänään tee ilmeisesti mitään. Tuolla ainakin näyttää vielä suht tyyneltä, se on ihan ok, koska mulla tulee enää paha olo aina veneessä, mutta katsotaan, sekin saattaa muuttua. Ei tässä voi kyllä vähän kun tonne kattoo, niin tulee taas throwback tonne Filippiineille. Että tämmöstä aina Otsa mun kohdalla on, että pitäisi heivata Otsa pois tästä reissistä kokonaan, kun se näkee aiheuttaa aina tän huonon kelin. Tää kuulosti ehkä vähän negatiiviselta. Tästä tulee silti positiivinen keissi ja hei, me päästään uimaan Manta semmosen ihan törkeäsistä kalojen kaa, niin pakko tää olla kuitenkin hyvä keissi. Tai kun me lähdetään merille, niin sataa saman tehdä sairaasti joku myrsky aina. Tänä vuonna mä oon Thaimaassa, Filippiineen ja kohta nyt Indonesiassa niin kuin jollain island hoppin kautta veneretkellä. Ja aina sataa vettä. Miten? Pränkki. Pieni pränkki tietenkin VV:lle. Tässä on hot sauce, mutta laitetaan se ystävyyden vuoksi tonne pilliin ainoastaan. Ja puhtaa vedeltä. Makuasti. Tuolla ei ollut niinku ihan mintistä. Huomaa mitään. Ei huomaa mitään. No chilisossi pilli tähän. Ei maistu yhtään. Mitä ihmettä? Mä mietin vaan tässä yhtäkkiä, että kaikki alkaa nauramaan. Mikäs tässä nyt? Maistuu ihan vesimelonilta. Herra jesta. Iso setti. Aika hyvä. Nyt on aamupalla vedetty naamari taas ihan täynnä, niinku tilasi ihan liikaa. Ja me mennään tonne veneeseen, eli se on tosi hyvä juttu, että tilas liikaa, koska se lentää laatta. Mutta ei se mitään. Mä oon ihan valmistautunut siihen henkisesti, niin kaikkihan mintis. Onneksi 1,5 tuntia myöhästään veneen lähtö, niin kerkeä ruoka laskeutuu. True, tässä varmaan menee vieläkin vähän aikaa. Siinä mennään aika tohon meidän pikku siniseen botskiin, jolle me sit vedetään avomerelle. No ei onneksi toi vaan joku shuttle, jolle me mennään sinne isompaan botskiin. Ui, hirveä törmäys. Täällä on vähän painoa näkee tää meidän puolen liikaa. Oikeesti laihdyttyy tää äijät. Oskari selvis. Sinne mennään. Otso selvis. Juuso. Ja sit meitsi. Kengät tonne. Oskari astui koiran kakkaa tuolla beachillä ja nyt se heitti ne kengät tonne kaikkien muiden kenkien sekaan. Joo, mä katsoin kans silleen hyvä. Ihan tälleen side note alkoi vähän iskeä huono olo. Tässä näin. Ihan oikeesti alkoi vähän. Mulla alkoi vähän huolestuttaa tuossa sanoa, että jos tuolla on liikaa aaltoja, niin me mennäkään Manta Pointille. Elikkä me ollaan maksettu nyt 90 USD, että mennään kattoo mantereita. Se oli meidän ainoa tavoite. Ja nyt tää sanoi, että jos on liikaa aaltoja, mennäänkin muualle. Mut riittävän hyvät arvostelu, mennään kohta 5 tähdestä 0 tähteen. Niin menee. Tää on muutenkin venähtänyt jo 2 tuntia, niin ei hyvä. Nyt ei päästäkään Manta Pointille. Vois sanoa, että tää on BS. No, me ollaan siitä maksettu, ei päästäkään. Täällä on siis niin kova merenkäynti, että tähän ei pysty nyt pysähtyä. Ja kyllä nyt kun tonne kattoo, niin tavallaan mä ymmärrän sen, mut siis me maksettiin 90 Manta Pointista. Tuo normi snorkelaussetti maksaa 10 €. Oikeesti. Ja maksettiin ihan turhaan nyt aika paljon. Kyllä, mutta rahat takas, pitää vaan pyytää. Oikeesti. Ei siinä ole tyyliin. No siis, mun mielestä aika BS. Tää BS. Tää on todella. Aika nihkeä. Ois voinut mennä tonne beachille, mistä me lähdettiinkin ihan kattelemaan sitä pohjaa. Me hävittiin. Ei muuten tällä kertaa ei jääty voitolle. Tällä reissulla ollaan jääty paljon voitolle, mutta nyt se kääntyi. Nyt on ihan tappio pelkästään. Iso L. Vähän kyllä harmittaa, tässä meinaa maksaa aika paljon, mutta ei mitään, toivottavasti nähdään jo kuitenkin jotain siistiä. Toivotaan parasta, kyllä pidetään hauskaa, se on tärkeää. Just näin. Let's go.
Tää säänit on oikeesti tosi hieno koralli. Mut jotenkin tässä kohtaa tää tuntuu tosi tylsältä, kun tää piti nähdä niitä eeppisiä mantarauskuja. Et ei näet pikkukalat ihan vedä vertoa niille, mutta on silti kyllä hienon näköistä oikeesti. Kyllä. Siis se on oikeesti syy, miksi tää niinku tuntuu vähän leivillä periaatteessa. Ja se on se ainut syy. Kun odotti vaan niin paljon, että se teki mantarauskuja, mut sit olikin tää. On tää oikeesti, on tää ihan hieno. Sekin on, jos aurinko paistaa, että nää korallit olis heti 10 kertaa värikkäämpiä. Se on silleen kans vähän vaikea hahmottaa sitä kokonaista kauneutta tässä. Ja kun on pilvinen sää. Mut siis superlaajat, nää jatkuu varmaan monta kilometriä nää koralliset. On tää nyt silleen aika eeppinen paikka. Mä en ois tosiaan jäässä. Niinku oikeesti. Täytyy ottaa vähän lämpöä näistä. Vesi juoksuu. Se on sama homma kyllä itellä. Mä tiedän miten, mut toka kerta jo tän reissuttu palelee ihan täysin. Ei me tätä tilattu. Me tilattiin lämpöä. Ihan kivat snorkkaukset, mutta emme nyt niitä rauskuja nähty, mitä tultiin kattoo. Joo, tää oli. Ei varmaan oltais tämmöiseen päivään ehkä ilmoittauduttu näin hanakas. Ei kyllä. Ainut asia, mihin me ilmoittauduttiin, oli manta sukellukseen ja ei nähty yhtäkään mantaa. Eikä mitään muutakaan isoa merenelävää, kaikki tosi pieniä, vähän nikkeä sillä. Korallit oli ihan ok. Jäipä jotain ensi kerralla. Jäätiin voitolle siis. Niin totta. Joo. Voitolla ollaan taas. Ja ihan hyvä, että noustiin sieltä verestä, otsa alkoi vuotaa taas ihan täysin verta, niin pikku houkutin sieltä meidän seassa. Potkasin koralliin täysin hups. Snorklauksesta selvitty. Tuli niin nälkä, kun painittiin niitä mantareiden kanssa, että tultiin heti syömään. Oikeesti me tultiin syömään suruumme, koska me ei nähty yhtäkään mantareita. Miksi me ei nähty mantareita? Meitä huijattiin. Meitä skämmättiin. Me oltiin maksettu siis mantarei snorklauksesta. Mut sitten kun me oltiin astuttu just siihen veneeseen, oltiin just maksettu melkein $400. Ja siinä kohtaa meidän kapteeni ilmoittaa, että hei, sori pojat, tänään on vähän aallokkoa, että mantareita on taida näkemättä. Vois sanoa, että tää on BS. Mut sitten mentiin sinne takahuoneeseen sen keissin jälkeen, mentiin biiffaa näytölle Kaikki kolme sinne managerin huoneeseen tukkiin, se meni ihan huuruun koko koppi. Meille kerrottiin 5 minuuttia lähön jälkeen vasta, että hei, ei mennä ollenkaan tonne Mantapeihin, vaikka se oli se mitä meille myytiin. Niin mentiin tonne managerin kanssa vähän jubailemaan ja hän ei yhtään siitä tykännyt, mutta loppujen lopuksi päädyttiin sitten siihen, että saatiin 50% rahoista takas aikamoisen väännön jälkeen, vaikka meitä oli 4 siellä huoneessa biiffaamassa. Mut hei, unohdetaan tää. Me mennään hakemaan jälkkäriin, nimittäin katsottiin semmonen ihan huikea jätkimesta täältä Ubudista. Siis U-Bud, niin mennään hakemaan jätskiä sinne. Kuulemma aito italialaista, eli parasta, maailman parasta. Oota, gelato. Joo. Toi äijä oikeesti. Mennään hakemaan gelatoa, kun me saatiin puolet rahoista takas, niin voidaan ottaa aikamoiset kasat. Mennään. Jäätiin voitolla. Uskoa jää aina voitolle. Mennään hakemaan vähän gelato. Siellä on Gaia Gelato. On muuten törkeä siis tää sisäänkäynti tässä. Oikeesti. Toivottavasti jätki on myös hyvää, ettei pelkästään tää ulkonäkö. Thank you. Taistele! Olipa kylmää. No onko hyvää? On oikein hyvä. Tässä on semmonen italialainen viba. Paljon parempaa kuin äskeinen vanilja tuo ravintolassa. Joo, me äskenkin otettiin jätskiä, sitä on toka jätski. Heti huomaattaa aitoa gelatoa, kun tässä on tää gelato koosta. No, hyvä. No totta. Pitää hakea syvältä täältä keuhkoja. Gelato. Sitten se on. Tagliellini, tagliatelle, lasagne, Opettaja tykkää. stracciatella, Ei, saakeli. pistachio. Okei, kamera pois. Could I please have that beef steak? Pysähdyttiin just Otsokaan johonkin ihan random tien varteen vähän dronettaa. Mulla ei vaan pakko tässä hetken hengähtää. Mä oon ihan rikki tosta ajamisesta oikeesti. Se on tosi raskasta ajaa 2 pää, varsinkin täällä liikenteessä. Joutuu keskittyä niin paljon.
sit joutuu, tiiätsä, nojaa siihen. Joutuu nojaa tohon tankoon niin jotenkin silleen, kun otsa vähän painaa mun selkää ja muutenkin jaloilla ottaa vastaan. Se on niin oikeesti ihan fyysinen suoritus. Ja kaiken kukkuras, nyt kun mä oon ajettu niin monta päivää, niin ihan oikeesti mun peppu on ihan puutunut. Siis silleen se sattuu joka kerta, kun astun tai menee istuntoon skobban päälle. Otan tästä vaan dronettaa nyt nopeasti ja päästään tonne villalle chillaan. Mä haluan ainakin mennä hyppää vähän puuliin ja nauttia vaan loppuillaan. Mut joo, siis alkaa vähän ajaminen painaa. No, sait sen dronetettua? Sain mä hyvin. Hyvä. Ja nyt onneksemme, tai minun onneksi ainakin, niin päästään takas hyppäämään ihana skoman päälle, kun Peppu on aivan puutunut. Yeah! Eli villalle päin. Täällä on hirveä metri. Tänään kaikki ei mennyt putkeen ja tällä kanavalla ja meillä aika harvoin kaikki menee, mutta silti yritettiin pitää positiiviset fiilikset ja löydettiin vielä onneksi sitten aivan upea gelaattopaikka ja saatiin sieltä sitten makea mahan täydeltä. Mutta ei mitään, tässä kaikki tällä erää. Muistakaa, että lisää reissumateriaalia ja vaikka mitä kaikkea videota on tulossa, joten pysykää tarkkana. Mutta ei mitään, se on Kuusko. Nämä on vasta ekat apinat, näin voi olla hyviä apinoita. Mennään tonne pidemmälle, koska yleensä parhaat ovat vasta lopussa. Mitäs tekee? Could I please have that beef steak?